Sano, että tää mahtuu mulle. Oi vittu, tää mahtuu mulle. Kiristysvaraakin vielä. Joo. Elikkä mä pystyn käyttämään lisää kasvuhormoneja, mitä hätää. Älä vittu kuvaa tätä lappukenttä. Let's go, let's go. What is up, YouTube? We are back. Ugala bugala, ögle bögle. Tänään on maanantai. Olen juuri herännyt. Silmät ihan ristissä. Nyt on aamupalaa. Suoraan tuonne tähän kommuniin. Meillä on maanantaisena viikkokokous. Eli käydään läpi viikon tehtävät aina kaikille. Ja sitten vähän, että mitä tapahtuu viikonloppuna. Että tänä viikonloppuna on Bernacle ottelu, meidän ystävä Bruno, jonka jotkut ehkä tunnistaa ja muistaa ja tulee näkemään varmasti myös tulevissa velogioissa, niin Brunolla on Bernacle, eli paljankäsien nyrkkeilyottelu. Ja mennään sinne eventtiin katsoa Florianopolikseen tänä viikonloppuna. Se on niin yksi juttu, mitä tänä viikonloppuna tai tällä viikolla tehdään. Siinä on naapurit. Siinä on tuo naapuri. Se vetää vähän satsia aina tolleen. Puhuu vähän itsekseen ja näin. Mutta yksi siisti juttu tuli äsken. Mä olin tilannut custom-lippiksiä. Tätä mikrofonia varten pitäisi olla vähän niin kuin lippis päässä, että se mikki pysyi tossa kivasti esillä. Niin mä ajattelin, miksi mä vaan suoraan tilannut omia lippiksiä, niin nyt avataan ne. Kommunilaiset syö kovaa vahtia aamupalaa, valmistautuu aamukokoukseen. Mellu. Mitä lakkahillo? Aaro, Suvi. Paljon jengiä. Täällä on kuuma täällä sisällä kyllä, huhhuu. Otetaan tuosta joku veitsi, millä mä saisin ton paketin auki. Tätä on odotettu. Tää paketti lähetettiin sinne Kusisen lähetykseen. Paketti tuli takas lähettäjälle. Ja nyt ne saapui. Jos nää lippikset ei mahu mulle, koska mulla on vitun läski pää, koska mä käytän niin paljon kasvuhormonia. Niin jos ne ei mahu, niin mä varmaan oikeesti rupen itkeä. Tää mä oon niin odottanut tätä. Meillä on kahta erilaista lippistä nyt. Odotan, onks tää... Okei, okay, ainakin tuntuu jäykille. Okei. Okay. Okei. Okay. Unboxing. Oi, tää tuntuu laadukkaalle. Tää tuntuu laadukkaalle. Kokeile sitä, Riku. Kokeile, miltä se tuntuu. Eikö tunnu laadukkaalle? Kumman sä haluat, keltaisen vai musta? Katsotaan, onko vähän miltä näyttää. Kokeile. Eikö tunnu hyvälle? Veitä, on hyvä, mä saan ponnari ulos täältä. Sano, että tää mahtuu mulle. Oi vittu, tää nice. Mahtuu mulle. Nice. Ai vittu, mä laitan mikin suoraan tohon nyt. Tosi hieno. No on kyllä vittu. Hyvä pitti tai vittaa hyvin. Joo, täällä on siis itse asiassa kiristysvaraakin vielä. Joo. Elikkä mä pystyn käyttämään lisää kasvuhormoneja, mitä hätää. Nice. Menee yhden lippiksetkin päin. Menee muunkin läskiin päin. Ai ku tää on. Näytäks mun komealle? Erittäin. Ai vittu, hyvä. Alright, tää on musta versio. Elikkä Purgatory, mun salin nimi. Ja sitten tämmönen... Mä en tiedä mikä kuvio tää nyt on, NS Krominen TMS. Mut se on siisti. Ja sit me katsotaan tää toinen. Keltamustalla tietysti. Nice. Itse mä oon keltamustalla tänään meen, niin mä varmaan itse vaihan tähän. Taikin pitää sulle paremmin. Keltamustahan on niinku se mun väri. Laitetaan tähän. Ai että. On hyvän kokonen. On kyllä. Ja jämäkkä ei oo, mä oon pelkästään tää semmonen lerppu, tiedät se. Jotkut lippiksi täällä on semmosia pirkkoja niin sanotusti. Tää on hyvä. Hyvän tuntunen. Mä en vielä nähnyt miltä mä näytän. Ota mä katon, käännän kameran näin päin. Kyllä mä näytän ihan komealle tää päällä. Ai, tämähän sopii just uppoon niinku vanhaa mummoa. Häh? Oh yeah, eli meillä on uusi lippis. Systeemi sekä tänään meidän pitää lähteä sinne Florianopolikseen myös käymään tekemässä byrokratiaa firman puolesta, niin semmoinen reissu tiedossa.
kaudella tapahtuu. Käydään siinä varmaan jossain Hedelmän Marketissa Floripassa, kun kerran mennään sinne, niin hyödyntää sekin rundi siinä. Sitten tuli vesitilaus, käydä soitamassa vesitilaus. Otetaan elikkä vesi, 2 vettä vai? Joo. Elikkä täällä nyt hoidetaan vedet tälleen, täällä tuo tämä kiva motopoika. Mopo se, että tyhjät putelit aina niin kuin hänelle ja hän tulee sitä täysien kanssa. Oi bom dia. En ole muuten kertaakaan nähnyt, että olisi kukaan toinen motopoika tässä. Niin, en mä se on aina sama. Jep. Ai. Sit saatiin vettä. Ei kuolla janoa. Ei kuolla janoa. No mä käyn vaan läpi koko homman. Elikkä maanantaina Suvi siivoo, keskiviikkona Suvi siivoo, perjantaina Suvi siivoo. Tänään Rikulla on vapaa päivä paitsi koulutus. Annina on farmihommissa. Huomenna Riku on farmilla. Eetu hoitaa mainoshommia. Keskiviikkona Riku farmi. Hansku hoitaa mainoshommia. Torstaina Riku farmi. Perjantaina Hanskulla on mainoshommia ja Rikulla farmi. Aaro hoitaa Better by Data kuntoon, käynnistää sitä projektia. Pitää huolta, että se lähtee käyntiin ja sekä verkossa kun hommaa hoitetaan. Eetulle tulee mediatuotantoa, kouluttaa sitä. Saat Aaron kakkoskätenä sitten, jos Aaro tarvii apua jossain kontentin luomisessa, vaikka Derban Dayhen, missä hoitaa sitä. Jos et sä osaa, ilmoita, mä hoidan sen sitten. Ja me pitää tehdä vaan hyvin, että jos se vähän tuntuu siltä, että näyttää amatöörimäisenä, niin sitten ilmoitat siitä, että me halutaan näyttää ammattilaisena kuitenkin. Lauantaina on sitten Bernacle Fight, eli Bruno Nottelu Floripassa. Kaikki menee sinne, milloin se tapahtuu, sitä mä en tiedä, tehdä aikatauluja. Lauantaina kaikki osallistuu pikkusen farmin tai kommunin hoitamiseen, siivoamiseen, asioiden järjestämiseen. Saattaa olla, että minä, Elmo ja joku teistä vielä lähtee sitten aikaisemmin toisella kyydellä, koska me tulee 2 kyydellä, että tarvitaan sitten, kuka lähtee. Suuntana me pidetään joogapäivä. Iltapäivällä rape-seremoniaa, kommunin siivoilua ja valmistautumista. Eli onko jollain epäselviä tehtäväkyvyt tällä viikolla? Kaikki selvää muuten. Kissat on selviä. Kissat, vuorot on hoidettu myöskin. Jeps. Ei mitään kuin kommunia. Let's go! Let's go! Let's yes. Better by Day on jatkuva ryhmävalmennus, jossa me joka päivä haastetaan itsemme tekemään jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Better by Days me siis harjoitetaan meidän kehoa joka päivä. Toisina päivinä me treenataan kovaa kuormilla kuntosalilla, jolla me kasvatetaan lihasmassaa, nostetaan voimatasoja, aktivoidaan meidän kehon aineenvaihduntaa, jota kautta me myös poltetaan rasvaa. Kun taas toisina päivinä me saadaan tehdä pieni kardioharjoite vaan aamulla tai iltapäivällä tai sinulle sopivaan aikaan. Ja toisina päivinä me vaan mobilisoidaan, venytellään meidän keho auki ja palautetaan ja valmistetaan meidän keho seuraavia treenejä varten. Eli Better by Days. Joka päivä mä teen sulle treenin. Mä annan sulle ohjeet, mitä sinun kuuluu tehdä, jotta sä voit keskittyä vain ammattilaisen ohjeiden noudattamiseen, joiden avulla saat itsellesi lihaksikkaamman, vahvemman sekä paremmin voivan kehon. Better by Day on appikaupasta ladattava sovellus. Siinä on 3 päivän täysin ilmainen kokeilu, että sä voit hyppää täysin ilmaiseksi mukaan 3 päiväksi kokeilla näitä treenejä. Se ei sitouta sua mihinkään, sä voit cancelaa sen sun sopimuksen saman tien sen 3 päivän kokeilun jälkeen. Tuut mukaan, katsot miltä nuo treenit maistuu. Jos sä tykkäät niistä treeneistä ja huomaat, että hei, tää on makea juttu, mä fiilaan tätä, mä saan haastaa itseni, niin sit se maksaa sulle vain euron päivässä. Euron päivässä. Jos sä et ole valmis laittamaan euroa päivässä sun oman hyvinvoinnin eteen, niin siinä vaiheessa mä suosittelen, että kannattaa melkein vaan saman tien luovuttaa. Eli jos sun oma terveys, oma hyvinvointi ole 1 euron arvoinen päivässä, niin sit mä en tiedä, mitä mä sulle kerron. Tuu mukaan. Kokeile näitä treenejä. Mulla on 15 vuoden ammattilaisen kokemus. Mä oon toiminut personal trainerä useamman vuoden. Mä oon valmentanut yli 1000 yksilöä. Mulla on valtava ammattitaito ja tämän kaiken ammattitaidon mä haluan antaa sulle. Tää appi on todella helposti käytettävissä. Sä lataat sen,
katot päivän treenin. Tässä on erittäin tehokkaat opetusvideot jokaisen liikkeeseen, jossa mä opetan sulle nämä tekniikat, nämä treenit, miten sä suoritat ne ensinnäkin tehokkaasti ja ennen kaikkea turvallisesti. Tuu mukaan Better by Day-haasteeseen. Haasta itsesi. Haasta itsesi vaikka 30 päiväksi. Kokeile, onko sinusta siihen, että 30 päivän ajan sä haastat joka päivä itseesi, että joka päivä sä edes teet jotain oman fyysisen sekä henkisen hyvinvoinnin eteen. Tuu mukaan treenaamaan meidän kanssa kovaa. Anna, mä autan sua treenien suhteen. Mä teen sen intohimolla ja nähdään Better by Day-haasteen parissa. Oh yes, me nyt ollaan saatu Florianopolikseen tähän isoon kaupunkiin, missä me aikaisemmin asuttiinkin. Ja, piti käydä tekemään tommonen byrokratian homma vaan sen takia me tultiin, yritettiin tulla tänne. Se oli tosi nopea keikka. Ja pari juttua pitää hankittua, jakee lisäravinteita vähän sen. Tässä on hyvä lisäravintokauppa tai paljon lisäravintokauppoja. Ja käydä tuossa hedelmätorilla, tää saa vähän hedelmiä. Ja katsotaan mitä muuta tässä tapahtuu. Mennään etsiä Prode eka. Tää on varmaan hyvä merkki kyllä, mutta onks se? Li rekomendou ja se bom kompon. Sabore melhor. Aha, voisi tehdä baunilla. Baunilla, tem baunilla. Pra mais, 1,130, eu consigo 2 por 230. Leva 2, pode levar. Eli Brasiliassa ei saa tuottaa CAA:ta pelkästään, tää on tyhmiä lainsäädäntöjä. Tää saa kyllä vittu testoja, kasvuja. Kaikennäköisiä efedriinejä, antiestrogeeneja ja ties mitä muuta saat apteekista ilman reseptiä aika lailla, mutta sitten kun pitäisi saada jotain vahvoja vitamiineja sun muita, niin täällä sä konsentroida. Sä et sä esimerkiksi tuet teettää Brasiliassa vitamiinituotetta, jos on yli 100% päiväannostus, mitä tosi monet vitamiinit pitää. Eli se on vähän perseistä, että sit pitää ostaa aina ulkomailta tulleita ja tosi monet kaupat ei edes halua niitä. Saa kuitenkin ulkomailtua vai? Saa tuoda, mutta tietysti hinta nousee, kun aloitaan Amerikassa tilaamaan ja sitten brasilialaiset vähän köyhempiä, ne ei halua välttämättä laittaa sitä ekstra rahaa siihen. Niin tosi monet kaupat esimerkiksi täällä ei sitä edes myydä. Näitä on joitain semmosia, joitain aminohappoja, mitä saa jostain, mutta niissä on sitten aika nopeasti enemmän hintaa. Täällä ei tule, mutta ei se ole semmoinen pakollinen tarve kyllä, että tuolla perusproteiinille päästään jo pitkälle ja näin. Mutta se on vähän Brasilian huono puoli, että tyhmiä lainsäädäntöjä, byrokratiaa täällä, että ei saa kaikkea tollasta, mutta täällä on sitten omat helpommat jutut, ehkä ne tärkeimmät jutut saa sitä apteekista niin sanotusti ilman ongelmia. Että. Ja ylipäätään vahvoja lääkkeitä saa sun muita ja semmosia, mitkä oikeasti toimii, niin kuin, että maksaa puhdistavia lääkkeitä ja EMS, niin niitä saa hankittua täältä näppärästi, että sen puoli on sitten vähän kevyempi. Mutta melluna paljon. Pitäisikö mä ottaa protskupatukat tästä? Mä yritän sitä tehtyä jotain vähän niin. Nää on ihan törkeä hyvin nämä. Ihan vitun anna. Ja keksi. Juu, mukavassa vähän protskuu säässän sit. No niin, se on aina maapähkinästä tehty, mutta siellä on hirveästi alkoholisokereita, niin voi mennä helposti maha vähän sekaisin. Mä voisin ottaa täältä tän tällaisen dark barin. Nää on aina hyviä, jos löytyisi joku hyvää makua. Tässä on ihan hyvä. Haluatko Elmo? Joo, kyllä. On kaksi näitä. Tuhteen. Joo, meidän pitäisi itse asiassa varmaan vähän pysähtyä tässä syömäänkin, jota ei oikein muuta kuin muutama kananmuna veli aamupalaksi, niin käydään nappaa joku kätsy. Mennään sinne hedelmätorille, niin siitä saa toki hedelmiä, mutta joku ruokasetti tähän kylkeen. Paljon tuli viesti, että mellua ei ole näkynyt vlogissa, niin tässä on Melissa taas. Me ollaan paljon Elmon kanssa seikkailtu muualla kahdestaan. Niin Mut pakotettiin mukaan, no ei vaan itse. Lähdin kuskaamaan. Joo, mä en jaksanut ajamaan vielä. Mä nukuin itse ajomatkan. Obrigado, gente. Mä voitte sen. Vamos comer proteína. Mä sanon tämän. Obrigado, ciao ciao. Ja matka jatkuu. Mitähän me muuta keksitään? Meikäläisen annos. Onks päällä? Jep.
mellu vai kevyempi? Vähän kevyempi. Eikä tällainen buffet, lounasbuffet. Tultiin tähän nopeasti syömään safkaa. Tuossa sisäänheittäjä oli kyllä erittäin innokas. Ja pienet eväät tähän. Sitten käydään tuossa ostamassa vähän hedelmiä. Ja katsoa vielä, jos tarvii jotain muuta erikoista. Pientä shoppailua. Pieni shoppailupäivä. Tarvikkeita, byrokratian hoitamista. Peruselämää. Täällä myös Brasilassa joutuu välillä tekemään. Tultiin hakemaan hedelmiä siis tästä. Otettiin vähän papajaa ja... Tän pitää olla graviolla, mutta se on jotain muuta. Mä luulin, että se on se, mutta ei ollut. No right, ei siinä mitään. Otettiin jotain muuta testaan. Varmaan inkivääriä voitais ottaa. Olit sä ananasta jo? Tässä on melkoinen jööty. Tää tuu. No tää yks hyvä ananasesta ainakin. Se on inkivääriä ja ananasta. Tästä olis. Hedelmät on tosi hyviä, herkullisia, valinnanvara on ties mitä erilaista täällä ja erittäin edullisia myöskin. Että täällä Brasiliassa hedelmät on vähän köyhiä ruokaa ja siksi me niitä syödäänkin. Kun me tultiin Brasiliaan, ekan kuukauden ajan kun me oltiin Riossa, me käytiin tämmöisessä isossa hedelmämarketeissa. Me oltiin joka päivä hedelmä, mitä mä en ikinä ennen nähnytkään. Mä en ole, mikä vittu tää on, tiiätsä. Maisto. Kokeile, etti uusi. Joo, tosi useasti. Ihan hirveetä, tiiätsä. Siellä on aika kokemuksia, että siellä oli semmosia tosi eksoottisia hedelmiä. Täällä ei niitä ole niin paljon, mutta ei edes tiennyt, että on olemassa jotain hedelmiä, marjoja ja sun muita. Niin kuin, vaan katsoa, että toi näyttää oudolla, oikein testataan. Niin, Nää oli ihan jees löytä. Joo, nää on hyviä. Kaunis muutenkin. Se on vähän niin kuin kiivi ilman kirpeyttä, vähän pienemmän maulla. Helppo syödä. Ei, joo, helppo syödä ja kiva just semmonen pieni makea jälkkäri. Miksi syödä karkkeja, kun voi syödä tollastakin oikeesti? Että karki, miten ne tekee, ne käytännössä vaan tuhoaa kaiken susta. Niin kuin verensokerit, haimatuotannon, mielialat heittelee. Kun taas saatat hedelmän, niin sun vastustuskyky paranee. Siellä on kaiken näköisiä antioksidantteja, jotka voi poistaa syöpäsoluja. Ne antaa sulle pitkäaikaista energiaa, ei tule laskuja. Mut me ihmiset ollaan niin vitun neroja, että me ollaan luotu karkit sun muut paskat meillä itsellämme ja me ollaan koukutettu itsemme sellaisella, mutta ei siinä, kyllä mäkin karkkia tykkään syö. Anteeks? Voota lisää. No just syön, tää on vähän niinku tulee täy, niinku vatsa täynnä kauppaa, niin että se oikein osaa ottaa mitään. Just käytin safkaa, se vatsa, ei tee yhtään mieltä mitään. Soija valuu. Alrighty. Sitten ollaan pitkä päivä päästy päätökseen. Perusarkea oli tänään, pitkään hoitaa byrokratian juttu. Käytiin vähän kauppareissulla ja käytiin täällä Kanelinjassa sitten vielä kaupassa. Ostaa ruokaa kommunilaisille meille. Sitten hoitin valmennettavia hommia, eli olin siinä tietokoneella parisen tuntia ja juttelin WhatsAppissa valmennettavien kanssa ja sitten heti kommunilaisia salille kävelystä kuntoisilijäsenyksiä sinne, eli hirveät händeliä ei kamerassa pysynyt koko ajan päällä siinä. Ja nytten on menossa tekee pientä salitreeniä, siellä eläimet seikkailee riehu. Eli nyt on menossa tekee salitreeniä ihan kevyttä selkää, epäkaspainotteisesti varmaankin. Ei mitään isoja painoa, siis mun keho on superväsynyt. Mun ei pitäisi nyt treenaa. Nyt ei pitäisi treenaa. Mä oon tehnyt 2 päivää nyt nyrkkeilytreenejä. Mä sain nyrkkeiluohjelman ja niitä tehnyt nyt harjoitteita ja keskushermosta huutahoosiannaa. toi on rankkaa toi nyrkkeily. Jesus! Ihan uudet lihakset kipeitä sun muuta. Ja oon aika hyvin hurahtanut siihen sekä
ehkä pikkusen mahdollisesti saatoin saada jalkaa oven väliin Brasilian isoimpaan influencer fight-skeneen eventtiin. Eli Toni oli kertonut vähän brasilialaisille meikäläisistä. Ne oli jakanut mun somehommia vähän eteenpäin. Sana lähti liikkumaan. Sitten meikäläinen jakoi niiden postauksia meikäläisestä. Sitten sieltä näki semmonen, siis Brasilian isoin fight-event tai niin kuin influencer-fight. Toki on ammattilaisotteluita sun muita, mutta tää on influencer-otteluita, jossa on niin kuin YouTubea ja TikTokkaa ja sun muita vanhoja kehonrakentajia. Ne rahasummat on aika isoja, mitä se niinku, se kun se pääottelija tai se pääeventti, niin ne saa antaa voittajille melkein 2 miljoonaa euroa siellä, eli isoja juttuja. Niin ne huomioi mut nyt siellä. Mä olin silleen, että tänään, holy fuck, tää lähti vähän lapasesta, ehkä tää niinku tää homma, että mä ajattelin, että tässä vittu 2 nyrkkeilytreeniä, mä en osaa vittuakaan, ja tässä suunnitella mulla ei ole vittu otteluita, että tää voi olla kohta sitä, että kohta mennään niin vitun täysin sisään tämän homman kanssa, että tää voi lähteä niin pahasti lapasesta. Mitään ei ole siis lyöty lukkoon, ei todellakaan, mutta niin kuin se, että sä pääset noiden silmien eteen huomion alle on jo iso juttu, ja se tapahtui tälleen, että en tiedä, tää voi lähteä vitun lappasesta, äijät. Tää voi lähteä vitun isosti. Ei mitään, sit vittu harjoitellaan ihan täysin. Sit vittu treenataan niin täysin tota nyrkkeilyhommaa ja tehdään musta sellainen fucking machine, tiedättekö te? Ja et miksi tää hauska on se, että mun fanit, mun seuraajat haluu nähdä tän. Mut myös mun vihaajat haluu nähdä, että saaks mä turpaa. Eikä kaikki kiinnostaa tää homma sitten, kun mä menen ottaa ottelu joku toisen saatanan liharekan kanssa. Let's fucking do this! Yeah! Vittu, mä oon elossa, saatana. Vittu, viinaa mä saan vittu tapella ja riehu. Yeah! Vittu. En mä tiedä. Mä oon vittu elossa. Huhu. Ei se mitään niin tapahtunut, että kyllä mä pääsen ottelemaan, jos mä haluun. Vittu, kyllä joka päivä saa tappeluna, eikä se, kun se haluu. Mutta pääsee tommoseen eventtiin ja pääsee niinku ison yleisön eteen. Siellä on 100-300 000 ihmisestä katsomassa niin kokonaisuudessaan ja tälleen. Niin kuin, vittu, mikä gladiaattoriareena. Ei niin paremmin olisi voinut tavallaan mennä. Mitä ne ei siis tapahtunut vielä? Mutta mä pääsin vähän niin kuin huomioimaan sinne. Ja nyt Mikke huutaa siellä hevoselle. Siellä koirat menee ja heppaan siinä. Mutta joo. Ehkä vähän lappasesta lähtenyt, mutta en tiedä. Ei se mitään. Se tapahtuu, mikä kuuluu tapahtuu, että jos mun kuuluu sitten saada joku matsi sinne ja mennä ottaa pataa tai tälleen tai voittaa, who knows. Mulla on 2 hyvää valmentajaa tässä ja lähdetään treenileireen käyntiin. Ja mä oon ihan innoissaan tosta nyrkkeilystä, jo koko ajan mä opin lisää. Niin, sit treenataan äijät. En oo paukuissa, jos joku kysyy, onks mä vittu ottanut jotain. Vittu, on ollut vähän synkkää välillä kaiken näköisiä haasteita. Meillä on haastettu oikeutta ja sun muuta, kaiken näköistä tässä brasilialainen haaste, mutta se oli ihan laittomia juttuja. Me ollaan aika niskan päällä tuon suhteen, mutta en jaksa siitä puhua sen enempää pikkujuttuja. Ne on vaan ollut. Mutta kaiken näköistä niinku juttua on ollut ja ollut vähän silleen, niinku osumia tulee koko aika. Ja sitten jotenkin, mä oon nyt ollut silleen viimeiset 4 päivää, että nyt jotenkin tuntuu, että elämä alkaa voittaa ja nyt on tapahtunut tosi hyviä asioita joka päivä. Elämä menee ylös alas ja oli alamäkeä ja nyt on selvä ylämäki. Niin kuin tosi hienoja asioita tapahtui meidän elämässä ja mä hymyilen, mä tunnen iloa. Oli välillä vähän ilohakusessa. Mä tunnen jännitystä, excitement, I feel motivated. Man, I do feel great right now. Fucking ei. Mut sit mä nappaan tosta vettä, mun PVO-juoman. Ja sitten lähdetään treenaa kiirastuleen vähän selkää. Ja sitten me maistetaan sitä uutta hedelmää, mikä me tänään ostettiin. Katsotaan miltä se maistuu, miltä se ylipäätään näyttää. Mä en ole varmaan sellaista syönyt. Mä oon ehkä joskus syönyt Riossa sellaisen, mutta. Kevyt selkäreeni. Mun ei pitäisi treenaa nytten. Ei missään nimessä pitäisi treenaa, mutta treenataan kuitenkin. Mutta kevyesti.
ihan vaan aktivoidaan lihaksia, ei vedetä mitään jumeja, koska huomenna me nyrkkäillä jo aamusta. Joten kaikessa rauhassa. Vai mitä Lucifer? Kuka on hyvä koira? Niin onko Lucifer hyvä koira? Onko? Niin. Vaari mökkiä sillä väli, kun mä oon reenaamassa. Nyt mä jätin oven auki tonne. No, jääkö? Yeah, sitten mennään reenaamaan, pojat. Tunnen täällä sitä turvun vatsaisäkset penni. Tää lihakseni kuormaa vastaan. Tää supistava tapoja. Tää on vähän pisee, että laitteet, jos haluu leveyttä selkää. Tää on näin hyvä tämä. Selällä. Supistus. Oh, yeah. Näistä treenisarjaa täällä salillakin niin kuin 2 minuutin pituisena. Ettei 40 sekunnin salilla alkoi tämmöinen lihaksi aktivoida kestävän voimantuottoa. Ahden. Minuutin ajan. Sitten tämä Facebook, joka on. Ja hyvinvointia tällä hetkellä. Elämä palvelee kivasti. Ja odotaisinko me sitten vähän leuvavetoja tossa? Olisiko vähän leukoja? Millähän ottelu on hyvä? Olet tää on heikko tällä hetkellä. Tälleen osaisi varmaan eniten. Tää on varmaan haastava. Tässä on selkeä jonkin verran väsytetty. Katsotaan saa miten menee. No, paremminko yhtä. Natutima. Still got some muscles. Pikkusen. Sitten mä teen yhden samanlaisen kierroksen. Elikkä pullovirkoneet taljassa ja leukoja. Ja ehkä mä pumppaan vähän ojentajiseen. Ja sitten me tehdään vähän tää kulmasoutuu. Ehkä sitä maastavetokuhautushommaa ja trapetsiussoutua. Ja ehkä yksi sarja hauliksi ja ehkä yksi sarja vaan. Mutta kuvataan seuraavaksi vaikka näitä soutuhommia sitten. Yeah.
Katsotaan, kokeillaanko? Kokeillaan vähän sen. Oh, vähän lähtee epätasaisesti. Jee. Yeah. Tätä T-kulma soutuu. Mä teen varmaan tämmösen kevyen painon, koska vähän pelkään, että alaselkä väsyy liikaa, jos mä jääks boksaa. Alaselkä on siis väsynyt tuosta boksaamista eniten. Tota muutama sarja. Sitten mä teen trapezius soutuu varmaan, koska se on tosi alaselkäystävällinen. Ja sitten saatan tehdä muutaman maastavetokohautuksen. Ehkä. Vähän katsotaan, miltä keho tuntuu tän T-kulmasurin jälkeen. Ja yksi sarja hauiksia vaan. Hauikset aktivoitu ihan tarpeeksi, niitä mä nyt en tarvikkaan tässä. Niin hauikset on vaan show mielessä. Vaan show mielessä markkinointityökalu. Mä kutsun mun hauiksin markkinointityökaluksi. Te ette ymmärräkään paljon, mä tiedän rahaa mun hauiksten muodolla. Ne myy. Sama kuin vatsat, tai sixpacki, hauikset, tissit. Sellainen myy paljon. Mutta tee vähän muutama sarja tätä vielä ja sitten trapezius soutuu seuraavaksi. Ketään tuota ala trapeziusta eniten aktivoiva liike. Sitten kun jaksit trapsella, niin vedään kyynärpäät kylkeä kätä latseja. Oh yeah. Oh yeah. Treeni valmis. Olisin jaksanut tehdä vielä, mutta niin kuin pointti oli tähän vähän kevyemmin 12 tunnin päästä ja mä vedän nyrkkelyreeniä, niin eiköhän tää riitä tältä erää. Ja tästä palkkarille ja käyn oikein Melissan sen toimistosta, se on siellä ollut remppailemassa, kello on varmaan 8:30 illalla, niin käyn oikein mellun ja sitten ilta palaa ja nukkumaan ja mun tapana aina kertoa iltasatu, mutta nyt iltasadun sijaan mä voisin kertoa tällaisen iltamietinnän, tämmösiä filosofia ajatuksia. Tässä kun on ollut kaiken näköisiä, niin mä mietin, meillä on kolmannen maailman ongelmat ja toiset taas elää kehitysmaissa, esimerkiksi Afrikassa, että jos miettii Afrikankin tilannetta, että maailmassa on hirveä määrä rahaa ja jos oikeasti vaikka ihmiset keräisi vaikka muutaman miljoonan euron, joka on kokonaisuudessa maailman taloudesta tosi pieni summa ja me odotaisiin muutama miljoona euroa, ostettaisiin hyttysverkkoja ja lähetettäisiin sinne Afrikan lapsille, niin sillä muutamalla hassulla miljoonalla eurolla me voitaisiin pelastaa miljoonia hyttysiä, ettei ne kuulisi AIDSia. Ui vittu! Oli niin rankka vitsi, että vittu mä lensin tuolilta itekin. Jotenkin karmaa, kun heti saatana pelittää. Vitsiä, jos siis pitää kertoa, heti alkoi tulemaan vastoinkäymisiä. Ai ai, rankka vitsi, huumorilla. No niin hei, eipä mitään. Ollaan kaikki me kiltisti, niin ei kukaan kaatuile tälle enempää. Hyvää yötä kaikille. Nähdään ensi jakson parissa.